Ja Matti Mukkonen, sinua voidaan luonnehtia eduskunnan kirjaston tämmöiseksi vakioasiakkaaksi. Joo, kyllä sitä tulee useamman kerran käytettyä ja totta kai sitten digipalveluita vielä sen päälle. Eli niin, tämä oikeustieteellisessä tutkimuksessa niin aivan keskeinen tutkimusaineisto on totta kai erilainen lainsäädäntö ja lainsäädännön valmistelutyöt, eli puhutaan erityisesti hallituksen esityksistä, komitean mietinnöistä. Hallituksen esityksiä hienosti nyt tuonne EDARin sivuille digitalisoitu, mutta tietysti jollain tähtäimellä myös toiveessa olisi, että niitä komitean mietintöjä, jotka muodostaa sitten sen toisen keskeisen elementin. Voisi sanoa, että opiskelen koko elämäni, eli nyt on tutkijatohtorina tuolla Itä-Suomen yliopistossa. Ja niin, että mun spesiaaliala on ollut erilaiset itsehallintoyhdyskunnat, eli olen tutkinut yhdistyksiä, julkisoikeudellisia yhdistyksiä, kuntia. Tänään itse asiassa niin tarkastelen noita raha-automaattiyhdistyksen niin, että aikaisempaa lainsäädäntöä, pyrin selvittämään sitä, että miten itse asiassa voittojen määritelmä kautta pelimaksujen määritelmä on aikaisemmin säädetty. Koska nykyinen laki ja sen esityöt vähän vaikenee tästä asiasta, niin silloin pitää yleensä katsoa historiaa.